lost. Mads, it's your fault. No joo, näinhän siis sit kävi, että eihän se hyvältä maistunut. Mats. Swapping side. Katas sit, jos vaihtuu puolet tässä vielä. Joo. Eli vähän matkaa näytä vielä, mitä toi jenkkipuolen pelaaminen sit on tässä pelissä. Vielä muutama sekunti. Ja taas mä oon squad leader. No yes. Eli nyt sitten kun jengi alkaa tippua, niin ne respaa suoraan muhu, mikäli mä oon hengissä. Eli toisin sanoen mun ei kannata vetää ihan tuolla kärjessä, vaan ottaa vähän perää tässä. Niin että antaa muitten mennä siihen tykiruuaksi ja meikäläinen on sitten. Aha, pikkainen lagi. Gotta take 5. Hang on. Kai tän voi tästä nappua. Aha, sä lähit himaan vaan. We are taking Delta. We have lost Bravo. We have taken Echo. Charlie is being attacked. Would you look at that? Your friendly Commander Mads back at it again. Oh my god, it's Mads again. Oh my god, we're going to lose. We're not gonna lose. We're gonna lose with dignity. Actually, yeah, we're gonna lose. We have taken Delta. Täältä se pitää näyttää. Niin näkyy sen, että on pelkkää bambuun, niin niitten läpi voi lasatella niin että heilattaa. Ei hidastu paljon matkaa. Lataa, miksi se lataa? Mitä ihmettä? We have lost Charlie. Niinku... Hiiri toimii näin, mutta mikään muu hiiri se ei toimi. Mikäs PTSD tälle nyt tuli? Huh? Nyt toimi toi. Actually, yeah, I'm gonna be back to you now. Fast like it is. No, katsotaan. Miten käy nyt? Spawnataan. Delta is being attacked. Hurry! Get in the fight, soldier. Katsotaan. Näin, Irokesin puikois. Pikkasen alueelta ulkona, mutta ei se mitään. Vanhus Red Orchestras oli niitä tankkeja. Niin tässä vähän niinku näillä on tuotu tankkien sijaan nää, koska näinhän tuo viidekas paljon. Meidän jenkeillähän oli itse asiassa semmosia niinku alumiinitankkeja, mitkä on yksi maailman huonoimpia keksintöjä ikinä. Ne suli käytännössä. Ja niistä ei ollut muutenkaan oikein mihinkään. Missä me ollaan? Täällä. Hyvä. En tiedä, tähän peliin ei vissi ole minkäänlaisia tankkeja laitettu käyttöön. Delta is being attacked. Delta is being attacked. We are taking Charlie. Guys, help me take Charlie if you can. Joo, tässä on fiilis, kun tullaan helikopteri tänne vihollisen selustan taakse. Toki täällä nyt on aikalla kaikki muutkin on valmiina. Vai onkohan ne spawnannut kans sit noihin squad leadereihin. We have taken Bravo.
Minä hyörin ja pyörin, leijailen. Minkä yhteen biisi, kuka tietää? Voi laittaa kommenttia alle. Palkintoja ei missään nimessä luvallassa, mutta ei se mitään. Oliks siinä joku? We are taking Charlie. Need to catch my breath. Nyt menee ehkä pikkusen paremmin kuin tossa Vietnamin puolella äsken niin näitte, niin takkihan siitä tuli aika pahasti. Mikäs meillä on tikettitilanne? Niitäkin meillä on mukavasti enemmän kuitenkin edelleen. Give me a second. Sinne meni puuntaan, mä näin kyllä. Bravo is being attacked. Meillä on taas varman päällä. Vissi oli se ruumis siinä. We have lost Bravo. We have taken Charlie. Oho! Nyt oli taas pikkuinen lakaus. En mä tänne halunnut. Noin. Sitten kun hänen päänsä osuu tuohon narreen kohdalle, niin hänestä tulee noutaja. Terve. Äkkiä karkuun. Mitä? Ai niin täältä. Tää on kyllä hyvä. Et silleen ottaa osumaan, ei se taju, että se oli tappava, mut sitten vähän ajan päästä alkaa vaan sumenee siinä. Alright, I'm about to bombard B. Mut joo, nyt olette varmaan saanut aika hyvä käsityksen siitä, millaista tää pelaaminen tässä uudessa Rising Storm 2 Vietnamissa on. Ja pakko sanoa Nice, kyllä I'm about to bombard B. Get the cover on if you're near B. No, niinku sanoin, ei myöskään paljon pitää mut pelaakaan kuin tätä tällä hetkellä. Siitä on paha alkaa vertaa mihinkään muuhun, mutta äärettömän hyvä, realistinen. Aha, mihin nyt jäätiin? Johonkin limbo. Rekkamiehen limbo. No, tää on vielä paljon synkkää pimeyteen lopettaa tässä vaiheessa. Jotain bugeja tässä pelissäkin edelleen on, niinku huomaatte, mutta parempaa kohti. Ei muuta, kiitos tästä ja hyvät jatkot teille. Se on moi.